Eli tänään otetaan myrkkysanaleikkiä. Me katsotaan ensin, mitä sanoja meillä tässä on. Mitäs me tehdään sitten anteeksi pyynnön jälkeen? Niin, tulee parempi mieli halata. Ihan totta. Ja miksi täällä oli tämä sana? Kuuntele. Mitä piti tehdä kaverin kanssa, kun on? Kuuntele toista. Kuuntele toista, kun leikit. Ihan totta. No niin, kuka menisi tuonne oven taakse? Kuka valitsee tänään myrkkysanan? Tämä, eli antaa paketti tai lahja kaverille. Saa tulla tuotilolla lihapulla. Pelata. Myrkkysana! Se oli myrkkysana, mutta sä sait 2 asiaa jo katsottua sieltä. Kiitos, Roni. Saatolla, totilla, lihapulla. Halata. Töniä. Sä pääsit tosi pitkälle. 3, 4, 5 ja 6. 6 sait sanaa. Tosi, se on jo melkein iso tarina. Eikö vaan? Tai runo.